Yo. Syö se juustopala. Tänä kissa kerää ruokaa. Mä annan siihen juustopalan pitkästä aikaa. Tai ei kelpa. Ei kelpa. Tässä on siis semmonen juttu, että mun piti käydä ostaa koulun jälkeen märkäruokaa, mutta mä en muistanut, niin mä käyn tosi illasta lähikaupasta ja ajattelin, että juusto lievittäisi kissan tuskaa, mutta no, eipä nämä lievitä. Ei se mitään. Siellä on raksuja vaikka kuinka paljon. Kuinka paljon? Tai ei. Kun just tänään. No, nyt se alkoi syömään sitä juusta. Jotenkin niin kuin just tänään sitten niin kuin pitäisi saada just sitä jotain tiettyä ruokaa. Sitten kun sitä samaa ruokaa antaa siellä vaikka yli huomenna, niin ei kelpaa. Väärä peli. Mä olen pelannut spiirejä näin. Anachronoxia piti pelata. Anachronox. Vitsi, tossa spiireissä mulla on muuten niinku... Ascension 20 menossa Watcherilla. Se on niinku viimeinen. Sitten mä oon pelannut sen niin täydellisten pelin läpi kuin voi mennä, niin... Olisin eilen illalla päässyt sen läpi. Mutta... Hei, tohon tuli auto tohon hivepaseen. Jes, kun se bukas siihen viimeksi. Niin... Yksi pressure point olisi pitänyt saada tehtyä sen toiseen bossiin, kun siinä on ne kaksi bossia lopussa, kun on Ascension 20. Niin vittu kun meni pieleen, kuoli just siihen, kun seuraavalla rundilla mä olisin voittanut sen. Juma! Se vähän niinku söi miestä eikä digata, mutta ei se mitään. Sen voi päästä. Ja nyt meillä on sitten tässä semmonen ongelma, että... Mä en tuhlaa kaikkia luotoja heti. Sinne me ei haluta mennä. Ei haluta mennä sinne. Ei. Vaan tänne. Miksi ne pitää ampua, että sinne pääsee? Vai pukasko se oikeesti vaan sille, että toi Mouse 1 ei toiminut? Kun mähän tuhlasin kaikki mun luodit siinä. Vähän niinku... Heti. Ui saatana, tollakin ampuu tolla napio. Joo, mihin täällä pitää mennä? Tuo enkkuja. Oi paska. Miten tää lataa tän aseen vai onko se oikeesti niinku vaan... Eihän tää peli nyt voi olla tehty silleen, että sit kun sä ammut kaikki sun luodit, niin ne on siinä. Sitten miksi noihin pitää ampua luodeilla? Vittu ihan sama. Ja sit kun tästä ei pääse eskillä pois, tätä ei saa pausevalikkoa tätä vitu peliä. Okei, aukis joku vitu kortta ainakin tuolta pikkuhin. Aloita ikkuna. Tervetuloa käyttämään lukijaa. Hakuruutu. Muokkaa. Lukija suljetaan. Lukija suljetaan. Ei vittu ihan oikeesti. Miksi tästä ei pääse niinku... Me sinne. Me vaikka sinne nyt. Kuka tän pelin on suunnitellut? Ihan sama, mä suljen sen täältä taas Windowsin kautta. No. Niissä pitää tehtävien hallinnasta käydä katkaisee, koska se jää muuten päälle, vaikka sen sulkee. Okei, se on hieno juttu. Itse asiassa. En muuten nyt tiedä. Tota. Viimeks se toimi täyden. Toimiks se nyt täyden? Sitä mä en tiedä. Nyt ei meidän näyttää Anachronoxia enää. Voi vittu. On tääkin nyt. Aha. Ei muuten näy. Viimeksi se jäi tuohon pyörä, koska musiikithan pyörii vielä, vaikka mä oon sulkenut tavallaan. Entäs mä avaan sen uudestaan sitten aamusta? Tapahtui virhe päivitettäessä sovellusta Anachronox. Sovellus on käynnissä. Lopeta. Vahvista. Okei, Steamista kun laittaa pysäytetään. Toimi. Cool.
Uudestaan. Kuka tän on suunnitellut tän? Okei, mä teen silleen, että mä katon kuin pitkälle tässä pitää mennä, että kuinka pitkälle selviää ilman että niinku ampuu kertaakaan mitään muuta kuin etenemisjutu. Kai tämä nyt jostain pitää ladata lisää luota, ja hän tässä mitään tolkkua, että jossain taistelualuksessa on 10 ammusta. Joo, ampukaa vaan, ihan sama, mua ei kiinnosta. Joo. No, tätä enkkua nyt kovin paljon meitä tossa niinku... Ainakaan sitten nyt olleen tekee. Mut luis, et toi Mouse 1 toimis tohon, jos ei se pysty ampuu. Ihan päätöntä paskaa. No niin. Voisitko mennä pois siitä, kun mä haluaisin tuhlata mun luoteja niinku yhtä. Ei niinku yhtä. Jossain vaiheessa on pakko varmaan. Paitsi jos ampuu niitä enkkuja itellä ihan sit nipuna. Tää oli yksi enkku. Ja sit tulee enkku täyteen, okei? Tuiks mä tuolta keltaisesta peräaukosta? Vai mimmonen homma? Mennään tonne. Ei vittu, missä siksi mä sen en? Eikä viittikö, kun mulla on kohta puolet ei. Oi saakee, kun menetin enku. Anteeksi, mitä tää tapahtuu? Uskaltaaks jotain ampua? Kyllä siellä enkkupalkki on. Mutta eihän tätä enkkupalkkia voi saada tuhottua. Ei edes vaikka sä et ampuisi yhtään luotia. Miten tässä saa lisää luotia? Mitä helvettiä? On kai tässä nyt joku juju. Mä kuolen kohta. Mitä paska? Miten toi ase ladata? Koska eihän toi... Let me skip this part, okay, cool. Mut eihän tuolla aluksella pysty tuhoon tota... häkkyrää, vaikka et ampuis yhtään luotia ennen sitä. Ei vittu, jenkevä. Tota... Tehänpä tämmönen juttu, että mä katon netistä, että miten toi... Anakronox. Hive. Reload. Ship. Aim is to shoot down as many drones as you can and find a way into the virulent hive. Grampus is piloting the ship. Katsotaan sit tuota ihan oikee kohta. Missäs me ollaan? Hive Bay minigame 3.51. Kolme piste viis yks on ihan täs hollilla, näin. Tossa. This game is very hard, however, as long as you follow the guidelines below, you will get through. The aim is to shoot down as many drones as you can and to find a way into the virulent hive. You can use either mouse button to fire a weapon, the meter in the bottom cursor will change to round circle. When you run out, your cursor will change around. You should click on this meter to reload. Aha!
Ei, pitääkö se symboli viedä ton satana mittari päälle, et saa ladattua? Mitä paska? Vissi. Eihän tossa on mitään järkeä. Mä luulen, et jollain napilla ladata, mut pitääkö mennä tän niinku ampuun tonne? Joo! Voi juma! Voi juma! Miks tossa on tommonen reloadi? Sitten se sanoi, että suosittelen reloadaan jossain rauhallisessa paikassa. Tuohon reloadaan jossain alle sekunnissa, mitä väliä. No okei, no nyt tää helpottuu tää homma, kun me tiedetään miten tää reloada. Ei tuu jotenkin mieleenkään klikata hiireä tota ammusrullaa, että se olisi ollut reloadi. Ei niinku, ei vaan niinku, ei tullu mieleen. Enkä siitä itteeni kyllä syytä, sen verran hämärä systeemi. Okei, nyt joku tommonen aukes. Ja tommonen aukes. Aha. Okidoki, onks toi aina, mihin päästään? Mun mielestä käsittämättömintä on, että totakin pitää ampua. Tätä. Et muuten se ei mene sen, että sä ampu sitä. Niinku miksi? Miksi sitä voi vaikka painaa niinku eteenpäin nappia tuplaveeta? Mikähän mä takaisinpäin sinne, mistä mä tulin? Keltainen tuhottu. Päästään tämmöseen keltaiseen silmänmuotoiseen. Mikäs mun tuolta tultu? Onks jotain toista reittiä? Okei, joku punainen. Ei mitään hajokumasta me tultiin, mutta mennään tonne. Miksi ei niinku Mouse 2 vaikka reloada? Miksi tää ampuu molemmilla Mouse 1 ja Mouse 2? Missäs me nyt ollaan? Tosi vaikea sanoa, että missä nyt mennään. Jouko ja Kosti. Vaikka, että mä tulin tuolta. No kato tonne. Okei, nyt me ollaan täällä. Täältähän aukesi jotain. Kaiken maailman ovia, mutta mitä aukesi, niin... Se on sitten ihan oma kysymyksensä. Mä menin tonne kattoon, mun mielestä viimeksi. Mä menin tonne, eikö mä tullut täältä? En mä muista.
Piu. Piu piu. Eikö tää on tää? Voi hevo pimpero. Tää on aika ystävällinen moodi, siis tässä on tosi vaikea kuolla. Voisikin jos nää enkut spawnaa ja tänne vähänkään uudestaan, niin kuin näyttää tekevän, niin ei tässä niinku muuta vaikeeta kuin tää hiton navigoiminen. Että mä sanoin, että mä menin kattoon mun muistaakseni. Sitten mä menin tonne keltaiseen. Mut se meni sen keltaisen jutun luo. Mennäs tonne. Toi silmä aukes, toi keltainen. Eikö ollutkin näin? Tää sensi on ihan liian kova tähän. No niin, sinne. Jeboost. Sitten siellä ihan alkupaikassa, mistä valittiin ne kaksi, niin sielläkinhän on sitten se yksi, mitä mä en oo mennyt. Mikä saatana se oli? Näähän joku bossi, johon ei näemmä niinku, jonka hitboxi on sit semmonen, että ihan mihin tahansa ei voikaan ampua. Tää on se toi pää, mihin pitää ampua. Eipä paljon vittumaa. Yes. High Bay Minigames Summary 120. 62. 51 pinnaa. Joo, että Heal Grease plussa tuli vaan. 51 pinnaa meni läpi. No ei kai siinä. Et mikään kovin mairitteleva tulos, mutta ihan tarpeeksi mulle. Olisi pitänyt käydä siellä alussa ainakin siinä, mikä aukesi. Ja sit mä en ollut varmaan, mikä se eka oli, minkä mä avasin. Toisaalta siellä niitä olisi varmaan ollut tuhottavan aika paljon enemmän noita dronejakin, niin mikäs siinä? Meni se näinkin. Vittu, kun hohkaa batteri kuumana. Jees. Long time no kävely. Tämä on ihan siinä 19 minuuttia. Jotain muuta kuin kävely. Time warp, helvetin nopee. Törmää tota enää ikinä uudestaan. Paitsi sitten joskus, kun mä pelaan tän läpi. Taas. Tän jälkeen. Veikkaisin vuotta 2035 sille ajankohdalle, kun tää on taas mentävä läpi. Muisteltava, että olipas se hyvä peli, vaikka se oli ihan passi. Whoa! Hold on a second. Maybe Grandpa should lead the way and swat those bugs away with his stuff. Huh?
Ja Bowman sanoo, että mennäänpä jotain muuta ovea pitkin. Selvä. Nössöt. Kukaan ei uskalla kohdata. Mä oon joskus pienenä heittänyt typeränä mökillä maanpiaisen pesään kiveä ja voin kertoa, että sen jälkeen en ole kiusannut maanpiaisia. Come on, people laugh with me here. Vähän tommosta viime hetken vitsaa, oi saatana. Täällä on joku taistelu, mihin tää voi muistaakseni jäädä jumiin. Tosiaan. Ja siis ihan jumiin, eikä tolleen niinku, että kuvitellaan, että jäädään jumiin. Kun ei osattu vaan ladata asetta. Nähän näyttää jotain ankoita. Tähän näin niinku on olevina. Very lent. En ainakaan mitään ötököitä on. Pitäisikö mä kokea mystekkiä tohon pulun näköiseen tyyppiin? Papa pystyy ehkä hyökkäämään tasan yhden kimppuun. No. Mäpä posautan mystekkiä tuolla Bowmanilla. Kukaan muu ei osaakaan vielä mystekin saloja. Toi pappa tappoi tuolla yhdestä vai? Pappa on aika kova. Oho. Oho. Katsokaas tätä. Fire slag. Toho. Tekin vähemmän kuin se ättä. Ihme touhua. Miksi tuohon pitää jäädä noin kuolleiden vihollisten ikonit? Hämmentävää. Tuo on arkku tuo takana. Mitäs siihen sanotte? Toivottavasti oli oikea suunta. Ei ollut. Nyt on pakko olla 8. 26. Oho, meni yli. Nutswalker. Mikä on Nutswalker? Damages and tries to make target insane. Kokeillaan jotain paikkaa, mihin sen voisi laittaa. Papalla. Ei se olekaan tuohon. Mihin se tulee? Se tulee tuohon. Mä en ole kenelläkään siinä. Mä ajattelin vaikka tehdä tuolle. Nuts. Walka. Pähkinä käveli. Bolas käveli. Mistäs me niinku, vähän niinku, mikä ei olikin tämä? I could randomly push buttons, but I'd blow something up. Onko se on vähän niinku idea? Että koitetaan possauttaa tää paikka taivaan tuuliin. Ja mä oletan, että tuli tosta ovesta, sit mä meen tänne. Täällä on time warp jostain syystä heti seuraava. Kai siellä joku funktio on. Miksi siihen tommonen on laitettu? Jaha, ambiaisia. Ambiajajaisia. Mitenkäpä semmonen ombiajajaiset tapeta. Jaa, osaako tää Bowman käyttää tätä? Jaha. Älyköippä nyt sitten punainen tai tommonen. Tommonen punainen tai sitten vihreä tai tommonen. Sehän on mahdottomuus.
Ja mene taaksepäin. Vihreä tulee loppuun. Ai perkele, tosta jäi puuttuun yks. Puolustajia. Kyllähän oikeastaan vähän jotain muurahaiseltakin näyttää, mutta... Insufficient harmony for mystic device. Okay. Mä tein tämmösen Fires-räkkäyksen kuitenkin tohon kakoseen. Mä en tiedä, kehittyykö näistä mukaan, kun näitä käyttää vai... Onko tässä pitää hyötyä käyttää niitä tavallaan? Niin... Kun ne tekee niin onnetonta damakea, niin sehän vaan tässä niinku mietityttää, että minkälainen homma, minkälainen homma. Aha, joo. Ohi meni, että pätkähti. Pappa, se vaan tekee yli 500. YMS-kuukkeria. Olisiko tuli toi burn? Niin sit fireista. Aha, se sit kätevä. Vaikkei niinku ite impakti tee kovin paljon damakea, niin sitten on toi efekti kuitenkin. Mennään sitten Bowmania nyt, kun tää tuppaa olemaan semmonen älykkö, niin jos täällä pitää jotain vielä älyllisesti puuhastella. Strange pulsating gem, touch it. Touch the gem. Onks noin niitä osia, mitä mun pitää saada? Nehän putos ihan johonkin kankkuan kaivoon meni. Kumpi suunta, mistä me tultiin? Caterpillar growing inside of my mother. Sick. Mikä toi? Static pulse injector. Onko se nyt sitten niinku taistelukama vai toho? Static pulse injector. Fair close contact shocking device. Okei. Se damak. Se oli Bowmanin ase. Bowman. Herkku ja ruoka pöytään. Vihreä se pitää lopettaa. Ja toi on vika muuten toipaa. Chivenga, habavi, habava. Noin. Kauhisti annettu aikaa tohon. Että huomioit siihen PAL 18 juttuun, ei annettu kovin paljon aikaa. Toi nyt se ihan eka ampiaisovi. Totta kai se on se ihan eka ampiaisovi, koska muutenhan tässä ei joutuisi backtrackkää. Mitäpä me rakastamme enemmän kuin backtrackkäämistä. Ihme, kun ei tullut vihuja.
kuulosta. Tai mitään semmoista. Slow strike. Veikkaan, että se... No semmonen juttu, että se laittaa tota slovia viholliselle. Se ei oo braceletti. Se on tommonen. Tuo on Fierce Slug. Onks ne nyt niinku mystekkejä? Mähä. Kun tuolla Bowmanilla oli Fire Slag siinä samassa kohdassa. Katsotaas nyt vähän. On ne! Nut Spark. Mä teen Nut Sparkkauksen. Mikä toi suu on? Miks se näytti tuota? No 4-3-4. Paha. Papala ei kyllä vieläkään oo tommoset. Meni ohi. Jees, boks pallinaamat. Miten voi kakkonen olla vasemmassa reunassa? Tossa tulee tukea toi burni aika kovalla prosentilla tosta Fire Slagista. What? Toi teki tohon fire. Eikö nyt, onks se insane vai mikä se hit oli? Minkä mä tein sille tällä nat. On! Sillä on toi palikka tuolla päin. Se on insane. Toi kuoli burni ja toi kuolee tohon. Se oli siinä. Ihan näpäkkä taistelu se. Okei, toi on insane. Ihan, ihan hauska. Tudititititit. Toi päälle. Eikö sitä voi touchaa? Okei, okay. Outoja ääniä. Poison spin. Otappa pappa poison spin. Tekee yötä posoni. Aa, tosta saa noi pois. Jaa. Tiri-ti-ti-ti. Jaha. Tänne eka. Sitten jatketaan oikeelle. Bane. Bane, bane. Mikäs se on? Aina on aakko siis tässä. Okei. Okay. Banedevi se. Mystek. Täällä ei kai ole mystekkiä. On sillä itse... Eiku... Sillä itse asiassa on slow strike. No. Baneeminen jää nyt vähemmälle. Täällä on ainakin Time Warp. Eikä tää nyt oo sillä, että heti meni oikeeseen suuntaan, kun meni oikealle vaan. Ihdottava katsella niitä kamoja, kun niitä ei aina erota, varsinkin ne braceletit on semmosia, että on ne hukkuu. Oho! Massive päätilä. Nut Spark. Ykköseen. Poisoner. Tohon neloseen, kun se on tommonen iso. Seitsemänsataa damakee. Juma! Fire Slag vaikka kutoseen.
kuolee itekseen siihen sitten. Toi iso pitäisi ehkä myydyttää nyt hengiltä. 200 damakin se on ihan. Se on ihan kiitettävä jo. Vai se kuoli siihen poisoniin nyt sitten kuitenkin. Tuolla on toi insane, se kelpaa meille. Tuo ampuu ihan päin helvettiä, vaikka on ihan vieressä. Täällä on Poisoner 2 ja Poisoner 1. Mä veikkaan, että Poisoner 1 riittää. Ja mä ajattelin, että väkisi kakkostyö. Se on nyt kaikenlaista statusta jengiä. Miten sä et pysty ampuu tota? Onko se myös fire silläkään? Aha. Eikö sä pystynyt ampuu sen takia, kun suhun tehtiin isku? Oho, kolmi osuu iske. Naisu. Pam, sieltä tuli level upia niin, että pätkähti. Niin, vittu käytin Glowdentin. No ei sitä haittaakaan, mutta ei pitänyt. Vihdoinkin on noi Heal Grease tavalliset käytetty. Those creatures are guarding it. Mä en tiedä mitä noi kaksi tekee, mutta ei enää ainakaan suojele sitä. Ja loputkin seisoo vaan paikallaan. Ei näytä olevan kamaa, joten eteenpäin. Tossa on jotain. Hivemos. Mitähän sillä tekee? Hyi. Moss from Variant Hive. Aha, just joo. Tänne ei päästä yksi bukaa. Hivesammalla. Mikä se on? Pesäsammalla. Tää on taas joku. Se on vissiin jo ihan dödä. Ei oikein puhunut. Hiiri heitti härän pyllyllä. Pääräpäp. Tietokone. Aa, onks tää tää mesta? Eikö? Onks tää se, mikä mä oon ottanut jo, vai hä? Miks tää ei voi tehdä tälle mitään? This appears to control door and security subsystems. Kaikki sanoo samaa. Okei. Okay. Jaha. No okei, okay, mä oon ollut täällä. Kun mä katsoin, että onks toi se, missä mä oon ollut jo. Vissiin. Mä kyllä oikeesti tiedän, onks mä ollut täällä, mutta ainakaan ei suostunut tekemään tolle control-paneelia niinku yhtään mitään. En mä oon voinut olla täällä asti vielä. Tai onko? En. Just tämä vasta tänne tuli. Voisi pitänyt seivata, kun mulla vähän kuumottaa se taistelu.
mikä mahdollisesti jää bukaamaan. Mulla on semmonen muistikuva, että silleen voi tapahtua. Don't make that face. You're killing my vibe. Anteeks. Anteeks. Oikealle. Ja oikealle. Nythän me ollaan tässä. Eiks me nyt oo outu täällä jo? Ei fuck sentään. Niin mä saan pois noi tosta tolle, et noikaan ei pääse mun kimppuun. Ovelaa, ovelaa. Harvetta noin ranget tyyppejä. Otti se ykkösen siitä. Sit Pooch hyökkää kakkosen kimppuun. Näin. Hyvä, se kuolee 534 damakee. Toi kuolee toho. Toi kuolee toho. Nättiä, se on helme. Se on nättiä, se on helme. Joo. Kyllä näin on. Joo. Vittu näin on. Okei, eli... Tehtiin... Silleen tymästi, että näytettiin tytölle, miten kiertää ympäri pääpesta. Mä menin tänne oikealle eikä suoraan, että mä menin tänne. Mä nyt haluan varmistua, että täällä ei vahingossakaan ole mitään. Eiks tää nyt mene siihen alkuun? Ei edes mee. Oi vituska. Mä häirittää, että miksi... Okei, tää on tää mestä. Miksi se tehnyt siellä tietokoneella mitään? No kai tänne pitää mennä, kun... Tänne on tuutukin alun perin. Nyt mä juoksen ihan... Samaa reittiä kuin äskenkin. Noi guardaa tota ovea, mutta jostain syystä sitä ei vaan nyt vaan voi näpytellä auki. Ei, siihen ei vaan voi tehdä tota. Eli se on se, mikä me on tehty. Tää avasi tästä, avasi sen backtrackkäysoven aivan. Sieltä ihan niinku alusta, missä se aluskin on. No tosta paneelistahan aukesi se backtrack-ovi. Joten... Jotenka. Toi on ihan kiinni. Sillä ei voi tehdä mitään. Joten. Haastava luolasta, kun tätä ei voi mennä ihan silleen. Perus labyrintti takuu vissiin, että kääntyisi aina oikealle. Jossain vaiheessa pitää niin sanotusti poiketa ladulta. Mikä se on se vaihe, niin... Lähdetään sitä pohtimaan tässä. Onks
tää nyt niinku OG alkupaikka? Ei taida olla. Oh. Tästä kun mä menin eka eteen. Mä menin tänne niinku ekkana. Sitten mä menin tonne. Mut jos mä menkin tänne. Tää näyttää siltä, että tää menee tohon yhteen. Joten mennään samaan paikkaan. Voihan se olla, että täältä pitää backtrackkaa taas vähän. Entäs mä menin tänne? Tääkin olisi vähän sit semmonen juttu, että... Anteeksi, mitä? Ahaa. Mitä vittua just tapahtuu? Miten mä tonne päädyin? Tää on kai sit se, missä on se warp pikkuhiljaa. Joo. Miten me on hyödytty tästä reitistä? Se yksi iso tappelu. Mutta onks mikään ovi edes auennut? Kun mun mielestä ei oo mikään ovi edes auennut. Oi jeesus, tässä sitä ollaan taas 2 tuntia jumissa. Kun. Mie ei jaksas palata taaksepäin. Siinähän kyllä tuli se yksi taistelu uudestaankin, mutta... Vaikee uskoa, että täällä mitään olisi. Eiku niin mä... Hä? Eiku mitään? Eiku mitään? Mitään? Aukesko se nyt täältä se ovi? Mä en oo mennyt sinne vielä. Vai hä? Mä kävin... Onks tää nyt niinku tutkimaton alue? Eiku tästä pääsee tähän? Vittu, mä oon ihan... Mä oon niinku... I'm lost in translation. Mä hefastus sentään, jos tänne menee. Mites tästä menee oikein? Miten voi vittu päätyä tähän? Mitä hevo paskaa? Ei oo fresh tämmönen yhtä. Entäs tästä menee oikein? Mikä reitti se on? Sitten tästä vasemmalle. Okei. Tuolla on joku ovi. Mutta onks tää nyt se alkupaikka? Hei ihan oikeesti, mitä? Näitä on 2. Näitä on 2, koska tässähän on nyt sitten, tässä on nää platformit. Ja siellä toisessahan ei ole platformeja. Eikö se ole nyt näin asian laita? Vai onks nää niinku sama paikka, mutta mä oon vaan tullut eri suunnista? Voi Jeesus, kun ei muista. No niin, tää on nyt tää paikka. On ne varmaan sama paikka. En mä tiiä. Nyt mä vihaan tämmösiä mestoja. Mä nyt pistän ne pois päätä. Hop. Mä juokse. Tänne. Tänne.
mä juoksesin tänne. Tähän. Tää on se alkupaikka. On ihan perseestä tää haivi. Jos mä teen vasemmalle koko ajan. Mitäs sit tapahtuu? Varmaan on tuolla alkupaikassa aika yksikö. Paitsi tää taitaa mennä sinne ampiaisovelle. Mutta ei itse asiassa mennytkään vielä. Niin kuin näin. Pää hajoo tähän. Miten voi olla tämmönen sokkeva? Missä tuntuu, että ei niinku etene yhtään mihinkään. Tai helposti varmaan, eikä se nyt ole kovin paha paikka tehdä tämmösiä sokkeloita videopeliin. Mutta. Mä en vähän tämmöstä. Näet vähän tämmöstä, että tekis mie... kaivaa joku hauta itselleen ja hypätä sinne pikkuhiljaa. Noin, nyt me ollaan ihan alussa. Tuolla on joku kama. What? Miksi tuolla on joku kama piilossa? Fire Spire. Mys Affinity. Täällä on muuten Mys Affinity. Fire Slag on good. Toi on great, toi on good. Poveri on bad kaikissa. Pitäisikö ottaa toi Bane, kun se on kerta Affinity noin hyvä? Pitäisikö tässä semmoistakin kattoa? Joo, täällä on Nutswalker paras. Täällä ei oikeastaan ihan sama mitä laittaa, pidetään posoon. Täällä on Fire Slag ja Fire Spire sitten. Niinku juttuja tolle pälille. Okei. Okay. Okidoki. No hyvä, että tuli paha sekin nyt löydettyä. Tässä on nyt tunti kohta juostu tätä helvetin hiveä edestakaisin ja... Mä en mitään hajua, että... Mihin mä oon niinku menossa? Mihin mun halutaan menevä? Johonkinhan täältä on pakko päästä. Täältä on siis pakko löytää semmonen joku control board, mistä me saadaan avattua joku ovi. Tai jotenkin toisella tavalla saada ovi auki. Nää menee ihan salettiin samaan paikkaan tästä. Mikä toi on? Aha, taistelu. Se oli taistelu. Mukava huomata. Teepä se bane. Ai, täällä on kakkos bane tosiaan, kun se oli niin hyvä yhteistyö. Tuolla on vaan yksi Nutsparkki. Okei, no bane, ihan ok.
Toblerone suu tekee tätä. Nuts Parkkeessa on muuten vaan yksi nuori. Tuliko Insane? Tuli. Toi Insane hyökkää eka, no eipä tietystikään. Se olisi meinaa voinut saada tuon tapettua. Jos hyökkää oma puolueisen kimppuun. Miten toi Bowman? Ai silloin varmaan toi uusi ase ei sitten yltä noin kauas. Vähän vaihdoin sen aseen, se ei vissiin olekaan sitten ranged weapon toi. Tai ainakaan niin ranged. Okei, okay. Timantti jos koskee, niin tulee taistelu. Mä luulen, että se oli ratkaisu jo kaikkeen se timantti. Paska tolla. Purple Hive Shard. Ai sit tulee aina taistelu. Miks? Mä tein noita kakkostason mystekkejä nyt. Näin kuolee vähän nopeammin. Oh, 386 mä. Joo. Tip. Tää bootsi olla ekana valmis. Ja osut sitten. Tää ei kyllä yritä tuolta mulla kuin poisonilla. Se onneksi osu. Mut tuskin nää liikkeet niinku kehittyy kovemmiksi ihan vaan sillä, että niitä käyttää. Ihan vaan niinku asiaa ajatella. Käytetään semmoista glow-denttiä. Näistä kyllä saa ihan sikana. 32 NRG:tä per glow-dent. Mut ne loppuu tosi nopeasti ja mä en ostanut niitä, joten käytetään tota tavallista attackia ehkä. Mut siis ärsyttävä, kun toi on tosta tolleen. Kai se on ihan sama, kuka sitä koskee, sit tulee aina taistelu. Vissiinkin. Ja ohi meni, että pätkä. Kai tää on sit sitä varten vaan, että voi niinku kehittää ukkoja. Jos haluaa. Joo, toi melee-ase nykyään. Saatana, mikä damage. 900 melekeä. Ihan sick. Toikin tekee yli 500. Ei voinut kuolla, kun teki 529. Voimme kuin 550 enkkuja. Koomisen näköistä, kun tästä metrin päästä vetää ohi ohjukset ja kaikki tulipallot. Ihan sama kuka tuota koskee, tuota timanttia, taistelu tulee. Ei hyvä, ei ollenkaan hyvä.
Pitääks mun oikeesti tehdä semmonen old school rope-meininki, että mä piirrän tohon mun muistikirjaan tän kartan? En mä satana tiedä, mihin mun pitää mennä. Seems beat weapons might be useless against the queen. Mystic might be effective. Niinhän se sanoo, että mystic-tekijä pitää mennä, mutta olispa saanut jonkun saatana vastauksen siihen, mihin suuntaan pitää mennä. Ei, täällä on punainen ja vihreä tonne. Mä panon punaista. Vittujen kevät. Kannattiko? Kaikki pystyy hyökkäämään ton nelosen kimppuun. Vähän piperi punch. Nyt mä hyökkäsin Roe Bowmania sitten. Turhaan. No en hyökännytkään. Se ei pysty liikkuu. What? No nyt se pystyy liikkuu. Tätä on kyllä. Piti odottaa ihan kunnolla, että se vihuruumis haihtuu siitä. Ennen kuin pystyy liikkumaan tuohon keskelle. Ihan vähän saisi osua jämäkämmin nämä omat tukot kyllä. Vaikka ne taistaa just niinku sille mitään haastetaan, mutta silti. Mut en tiedä yrittääkö toi pappa tonne kulmaan. Toi meni ainakin nätisti ohi. Yrittää se. Ei muuten yltäkään. Kaikki vetelee ohi. Minä mukaan lukien. Ei väärä suunta. Mä olis nyt edes osunut sitten. Tuo ei sitä missannut tosta lähietäisyydellä. Teki tonni damage, toi kyllä kova toi Bowmanin perusisku. Tuolla uudella aseella. Okei, se oli punainen. Mitäs tapahtuu tästä? Samanlainen setti. Niinpä tietysti. Nelonen. Oh god.
Osukaa joho. Eipä siinä, eipä nuo vihollisetkaan osu. Bowmani pitää vissiin liikkua. Vää, harvetta toi ei riitä. Bootsi kun oppis vielä tappaa yhdestä, niin olisi ihan lepposa. Pitäis saada siihen vähän parempi ase. Tai level upi. Kai niillä kristallilla joku funktio on. Ei ne voi olla tossa vaan sille, että taistelet niiden takia, kun niitä koskettaa. Aina mistäpä minä tiedän. Ei tässä paljon mitään niinku grindaamispaikkoja aikaisemminkaan ollut, niin ehkä tää on nyt sit se, missä levutetaan. Jos niin haluaa tehdä. Se kuoli. Mut tää pystyy hyökkää tuohon. Ei pystykään. Ei älä. Siihen vaikka. Bowman tappaa. Katoon. Boots tappaa tän. Jeesus sentään Boots. Krampus hoitaa tän. Ja Bowman hoitaa ton. Ei vituska. Osu. Osu! Bowman pelastaa, Bowman pelastaa. Bowman määrittää. Ja osu! Kiitos! Se oli siinä. Krampus gained level. Joo, nyt on punaista ja tommoista turkoosia kristallia vähän hivelty. Onks sit mitään hyötyä? En tiiä. Täällä ei ainakaan niinku yhtään mitään. Tämähän on ihan niinku yhtä tyhjän kanssa. Kristallit on kyllä oikeesti semmosia, kun ne on eri värisiä, että ihan niinku niillä olisi joku funktio, mutta mikä helvetin funktio? Vai onko niillä mitään funktio? Voihan ne olla ihan vaan niinku, että ne vaan on, niinku, tiedättekö? Ne vaan on. Tässä on toi vihreä. Ala sitten mitään kaikkia satanan värejä koskettelee. Eikö toi pinkki? Onks me siihen vihreäseen edes koskettu? Tyyrityp, typ, typ. Katsotaan. Tää on kyllä uuden näköinen taistelu. Entäs nyt kaikkia pitää koskea? Pappa eteen.
Pöp. Vihreätäkin on nyt hiplattu. Turkoosi hiplattu. Punainen hiplattu, pinkki hiplattu, vihreä hiplattu. Onks vielä muita värejä? Mitä spessu actionia voi tehdä. Siinä yhdessä ovessahan on nyt 6 niitä kärpäsiä tyyliä. Onks niitä sit 6 väriä? 4 olisi nyt hinkutettu. Okei, tää näyttää semmoiselta mihin ei ole koskettu. Siitä. Ihan väärää ammuin muuta. No meni ohi, että pätkähti kuitenkin. Voi jumalauta. Tässä alkaa näkee nyt tän taistelun hitauden. Niin tää on ihan käsittämätöntä. Olisiko niin tässä toi miss-prosentti niin sika iso? Kaikki dodgeja ei häyttämään todennäköisyydellä. Niin miksi toikin tuo saatana ampumisanimaatio kestää aikaa? Miksi se voi niin ampua siihen piu? Ja se on siinä. Miksi se pitää toi niin tykitellä 500 luotia ohi? Vitsit! Hei, tossa on keltainen. Keltaistakaan ei ole koskettu. Tuohon on pakko liikkua. Niin kuin Tina Kenkä tytön konsanaan Kaijakon kappaleessa. Osun nyt siihen. Hei, tää nyt työdää yhdestä. Työdäs! Yes. Bowman tappaa ton ison tipun yhdestä. Ykönen. Krampus tappaa ton oman edustansa. 995, sen on pakko tehdä. Tappaa kolmosen. Bootsi ampuu ohi tosta vikasta. Hyödäkö vaikka veto, että Bootsi ampuu siitä ohi. Kato! Se työdä siihen. Eikö kuollu? Vittu 500, onko siellä tasan 600 enkkuja sitten vai mikä on? No, tää on ainakin overkill. Overkill! Pä. Hei, keltainen. Nyt mä oon koskenut kaikkia kristalleja sitten, että... Tää on ainakin 6 erilaista, käsittääkseni. On pakko olla joku 600 enkkuja. Krampuksen vuoro mennä kesken. Äh.
Älkää kysykö, miksi mä en voinut tuolla krampuksella juosta nyt helvetti tuohon reunaan niin kuin normaalisti, ja Bowman olisi päässyt keskeen, tekee damake. Tämpöstä tää on. Hämäkää noin muu vaikotkin. Tosta hahmosta katsottuna oikealle, kun koittaa mennä, niin piti mennä sen vasemman puoleiseen move-laatikkoon. Mä oon nyt kaikki noi kristallit aktivoidu vähintään kerran taistelulla. Saaks siitä nyt jotain palkintoa? Mulla on nyt onks mulla nyt niinku kaikki hive-shardeja niinku? Mä sain joku yellow hive-shard. Mulla on red hive shard, purple hive shard, green hive shard, cyan hive shard, blue hive shard. Miksi sit vaan viis? Blue, cyan, green, purple, red, yellow. On niit kuus. Mulla on kuus hive shardia. Että sä tiedätte. Kuusi kappaletta hive shardeja. Mitäs me tehdään kuudella kappaleella hive shardeja? Green löytyy. Syvän löytyy. Punainen löytyy. Mitä näillä kuudella kappaleella nyt tehdään sitten? Tässä on ihan saatettiin kuusi näitä. Kattokaa nyt kuusi väriä. Kuusi väriä. Mulla on kuusi väriä. Mitä näillä säätänän shardeilla pitää sitten? Mulla on yellow, onks toi purple, red, green, toi on purple, cyan. Kaikki kuusi löytyy, mitä tossa ainakin on. Tossa ei ainakaan yhtään enempää kuin kuusi väri. Ja tää on kans kuusi väri. Mitäs sitten, vaikka mulla on kuusi väriä? Sanoiko se inventori mitään niistä? Strange crystalline shard. No mihin ne pitää laittaa kiinni? Pitääks mun mennä jommaikkumaan tietokoneelle nyt sitten? Toi ei ainakaan tee yhtään mitään. Ei puri hiiva tulehdus. Asuu häpykumpu tiellä. Oho, touchit. Touchit. Ei tapahdu enää mitään. Tuskin noikaan nyt vaikuttaa yhtään mihinkään mitenkään. Käydäs tossa tietokoneella. Hei! Täällähän on näitä paikat. No niin, nyt alkoi lyyti kirjoittaa. Ei ollut sen vaikeempaa. Ei ollut sen vaikeempaa.
Nice. Mikä se Jalmari joku onkaan siellä TikTokissa, joka aina sanoo nice. Kaveri on vinkkaa niitä TikTokkeja jostain syystä. Kumpi se ovi noista nyt sitten niinku tsekkaamisen arvoneita? Siellä toisessa mielessä se oli tietokone. Toisessa oli Time Warp. Tää on Dimmer. This is it, folks. Equip your mystic if you haven't pet that time miner behind me. It's been nice knowing you all. Okay? Mikäs se toinen mesta oli? Eikö sinne menty siis täältä? Joo. There's a hole with several slots in this computer. Insert purple hive shard. Never mind. Mä en uskalla tehdä tolle vielä mitään. Koska siinä demossa tää ovi aukes eka tää. Tämä bossitaisteluovi. Mä nyt veikkaan, että tää on bossitaistelu, koska tassi poistelu. Semmonen juttu, että tosiaan. Katsotaan, mitä tapahtuu. Ilmeet on ainakin järkyttyneet. Jaa, semmonen mato. Vissiin sitä mystekki. Mikä toi on tossa? Mikä toi kakkonen? Mitä helvettiä noin? Miksei niihin voi hyökätä? Ärsyttää. Teet tohon ykkösen. High Queen. Siinä luki jotain siitä High Queen. Ois voinut hiivata enku. Voi jumala, vitsi mä vihaan tätä peliä, kun tässä ei voi, tai kun melkein kaikissa peleissä, kun menee seivaan tai nukkuu johonkin, niin, tai kun levelaat, saat levelin, niin noi enkut menee täyteen, mutta ei tässä pelissä ei menee. Nyy, saatana. Mitä touhua? Tapetaas toi vaikka tosta. Tehdään sitten näitä Heal Grease Plusia jengille. Toi vaikka tolle. Ai 9999 toi plussa. Jaa. Otein tohon ton megapoison, niin ei ois tarvinnut tehdä niin kova. Mä ajattelin, että mä tapan nää minionit ja katon, että spawnaako ne uudestaan. Jos Heal Grease Plus on 9999, mun oli pakko käyttää kyllä Complete vahingossa. Mä käytin ihan salittiin Completein vahingossa, koska eihän niinku Heal Grease Plus voi olla 9999, koska sehän on maksimi. Joo, mä käytin Completein vahingossa ihan oikeesti. Koska mikä on Complete, jos plus on 9999? Joo, plus on 500 vaan, no niin mä mietin kans. Kohan mä käyttänyt sitä plussaa aikaisemminkin kuitenkin. Niin sillä vaan. Pohdin asiaa. Mitä noi timantit oikein on?
paha sanoa. Kannatti käyttää semmonen complete oikeesti. Ne on varmaan tosi harvinaisia. Tai ei nyt varmaan älyttömän harvinaisia. Oli mua niitä 7 kappaletta, mutta niinku olisi sen voinut säästää johonkin parempaan kohtaankin sen completen. Mutta kai niitä saa ostettua kiosta. Kyllä toi 500kin nyt riittää tässä. Pitää ukkoja elossa. Pitäisikö mun tehdä jotain tommosia flash blind juttuja? Skillejä. Toimiko skillit? No Fatima screen ainakin varmaan. Ai tolla joku konfutse. Ei toi paska spawnaa tehdä kauhealla tahalla. Joo, kyllä se aina pistää uutta piru tommosta piupalipaupalia kehiin. Selvä. Tämä meni energiat nolla. Joo. Niin toi Pucci on tuolla takana vähän niinku turvassa. Tehdäänpäs niitä skillejä nyt sitten. Mitä skillejä tuolla Bowmanilla oli? Row Bowman. Show me your skills. Jos nyt minioneet tappaa, niin toi ei teki tota liikettä. Mikä toi lever on? Aa! Move. Muuapa sinne, kun siellä on joku lever-homma. Tee sää sillä väliin Fatima screen tolle Bowmanille. Aha, ei voi tehdä kuin itselle. Haista paska sitten. Eihän tähän ei osu, kun tää on täällä takana piilossa. Ime Fatimaas. Varmaan imennytkin silloin, kun se on ollut elossa. Kohta nähdään. Mä veikkaan, että kun mä käytän tuota timanttia, niin tulee uusi tommonen minion kentä. Okei, nyt toi pystyy tekemään tommosen hyökkäyksen. Selection aboard. Okei. Okay. Kuule, käytäpä sieltä sitten tommonen tuohon. Pitäis tulla ton kiven takaa pois tuolla Butchillakin kyllä. No niin, nyt näkyy. Final switchi. Vai voiko ne tuhota tolleen? Sitkö ei enää tuu minioneita? Eli jos noin switchit tuhoon, niin ei tuu minioneita. Ei saatana, niinkö tää toimii? Se kyllä meikkais senssii. Tuolle tuli energiat täyteen tuolle papalle. Ihan itsestään. Ihan yhtäkkiä vaan. Mä en tiedä, onko se joku semmonen juttu, että kun menee enkut tietyn pisteen alapuolella vähän. Näin kävi. Kaikki pistää Hillgrease plussa nyt itteensä. Paitsi Boots. Boots koittaa tappaa nyt tommosen minionin, koska jos nyt kun mä oon tuhottu noi kristallit, niin ne ei spawnais enää vielä uudestaan. Eikö sä vieläkään pysty hyökkää? Nyt sä oikein pääse mihinkä liikkuu, kun papan pitää liikkuu pois tieltä. Tai... Joo. Pappa liikkuu pois tieltä. Eka. Ai, pitääks mun tästä väkisin tähän kuin liike? Okei.
No ihan varmaan, onko tää semmoista liikkeen skippausta. Tulispa tohon insane, mutta mä veikkaan, että siihen ei voi tulla insane. Siihen tuli insane! Se ei nyt lohduttanut aika heti mitään, mutta... Ei kyllä noin noit fiksaileet ole, voi muna-aivot. Mut periaatteessa... Ne pystyy pitämään niinku pois... käytöstä. Okei, sitten. Aina peteistä just tota. Ai Pirus osuu tuohon pappaan kaksi kertaa, kun se on tuossa keskellä. Vähän riskialtis paikka. Mä käytän kompleten siihen. Pakko tehdä silleen. Mene yksi komplete taas hukkaan. Tai eikä se hukkaa me, jos sen bossitaistelu se käyttää. Sinnehän ne on tarkoitettukin. Ei vittu, tuo on nopee! Onks mitään järkeä olla tässä näin lähellä edes, kun... Pitäisikö jonkun olla tuo takana niinku hiilaamassa? Ihan for real. Mä haluan nyt testata, jos mä saan tapettua nää minionit. Niin... Että jos toi noitten tuhoaminen auttaa, noitten vipuja. Puutsilla ja Bowmanilla pitää tehdä vipu. Mitä tää tapahtuu? Nyt ne on tehnyt tommosen command-räjäytyksen tonne Satcherille. Sitten. Tää tekee sen violetin. Sitten. Sitten toi tappaa toi yhdestä. Tapan nyt viisse sitten. Noin. Tuleeko minioneita? Vitu kesti kauan tääkin saada toimimaan. Eiks toi minio nyt ihan tuu oikeesti voinut ku... Ei tästä tuu mitään. Sieltä tuli taas noin Glowdenteen jostain syystä kauheekas. Onks tää bossi tehty semmoseksi, että tässä on loputtomat mystekit, kun tässä on pakko käyttää sitä, kun tää on vähän niinku eka taistelu, missä mystekkiä käytellään vähän enemmänkin. Vaikka, ei kun te, vittu, ai kun joo, ei mitään apua, sehän on ihan mun moka. Mun piti käyttää Heal Grease Complete, mutta koska toi Sensi on ihan vittumainen niin se hiiri, sitten meni vahingossa varmaan Glowdenttiin. Ja varmaan käytiin joku Backo Glowdentin vielä, mikä hiilaa niinku ihan tuhansia. Se meni ihan hukkaan, kun semmonen yksi Glowdentti hiilaa 32. Nyt se kuolee. Jeesus Kristo, nyt noi pistää noi takaisin kuntoon. Jeesus, mikä bossi, siis ihan oikeesti.
Just tämmönen, että keksitty tämmösiä hienoja vipujuttuja bossia. Ne tekee tästä vaan tosi järsyttävä. Kumpi teistä haluaa herättää ton papa henki vai haluaa kumpika? Vittu on, tuo on niin nopee. Ai Time Minder Tier parataan noin paljon. Jees. Ai kai siinä. Pitää muistaa ostaa näitä Time Minder Tierejä ja Heal Grease Completeja. Ette te voi vittu noin nopeasti laittaa niitä kristalleja kuntoon. Tässä on mitään järkeä enää. Saatana. Aivan sama, teen ne minionit ihan, oikeesti ihan yks haikele niinku mulle tällä hetkellä. Tee pappa siihen pois. Noniin. Ihan sama, ihan sama. Ne tekee joku satasen damakea, aivan sama. Tehdään nyt vaan näitä mystekkejä sit. Poisoner, Hive Queen. Itse kun se päällä, niin näkis paljon tuon enkkuin. No eipä siellä päällä ole se skiili päällä, mutta siis sen me voidaan laittaa siihen. Tuleeko tohon kai mitään poisonia? Onko se ihan resistanssi kaikelle? Enkkuja sillä on varmaan kuin 200 000, että sitä mä en ihmettele yhtään. Epic boss battle. Onko tämä toinen bossi koko pelissä, jota on tämmönen saatanan säätö? Jos mä teen kaikilla mystekin. Siis mitä? Toi voi tehdä nat-juttua, koska tossa on tiellä joku. Oh, High Queenin siis. Mut mä tekisin siihen noin 1400, jos kaikki mystekit osuis. Vissi. Kyllä siinä poisoni tulee. Ihan. Se kuoli! Mä vaan kuoli. Nää bossipätkät, tässä tulee siis joku demo, mutta niinku toi niinku... Kun se ekan kerran tähän kuolee, kun tulee tää expa-ruutu, tää hämmentävä, kun sä et edes tajua, että se kuolee. Ihan sama. Yksi heal grease complete takaisin. Eihän se nyt siis silleen vaikee ollut, mutta tosi ärsyttävä, kun jos halusi niinku hyväksikäyttää noita juttuja, mitä tähän on laitettu taisteukentälle yömään. Sitten toi vaan niinku meni hermot. Olis vaan pitänyt vetää niitä mystekkejä sieltä kaukaa niinku mahdollisimman paljon. Ja jättää se yksi sinne kiven taakse hiilaan. Ja mitään järkeä niinku tehdä tuota kolme riviä, että kaksi pääsee vetämään vivuista. Ei niinku mitään tolkkua. No sekö oli siinä vaan. Luutatkaa nyt se edes kunnolla. Käykää kattoon takahuone. Takahuoneessa on aina aarteita. Niin sitten. No nytkö mä en siihen tietokoneelle päässyt enää kokeilemaan, mitä tapahtuu, kun sä laittaa shardia. Olisikohan se ollut semmonen, että kun sä laitat siihen erivärisiä shardia, niin sä saat erivärisiä tai erilaisia tavaroita. Et violetti shardi olisi vaikka ollut heal grease complete, joku ton... Nyt mä en pääse kokeilemaan sitä tietokonetta enää. Koska mistä minä olisin tehnyt, että se tietokone olisi pitänyt eka kävelyä? Oi juman kautta tätä peliä. Queen should have deactivated all hive weapons and subsystems, including the missiles. You don't sound terribly confident. I'm confident enough to have come back here when I could have made off with your fighter instead. She's got a point. Impact in 10. Tuon Bootsin tuntien tääkin menee siihen, että kaikki tuhoutuu. Nehän pysähtyi just eikä melkein siinä, missä piti. Oh!
Do you want me to kiss you now or later? Later. I question the choice of hors d'oeuvres, Councilman. Do the critter fritters truly represent the constituency? Blast the hors d'oeuvres! Surely we owe these people more than a cocktail party. They saved our planet. You're right. Perhaps a parade is in order. Shall we vote on it? Let's get out of here. I'll warm up the shuttle. Mihin sitten mennään? Uno momento. Council of Commerce. Someone split that planet in half intentionally. How can you feel safe knowing someone has that kind of power? I'll manage. Kid, you're a coward and a quitter. So Miztek went acting behind our backs. Big deal. Until someone figures out how to use it properly, we're still in the running to make a fortune. Do you mind? We're having a conversation here. Mister, I'm not asking you to go all the way with this. I just need two pieces of equipment. We can even get them here on Cinder Station. Believe me, I wouldn't ask for your help unless there was no one else to turn to. Or you could come with me to the planet of Miztek. I'm close to deciphering a modular element system. I suspect the answer may be sitting in a library on Hephaestus. Or you could repent, you cold-blooded killer. Maybe it's time for that new profession, kiddo. Maybe it's time you all let me drink in peace! Please tell me this is a joke. Surprise! Democratus. I have to compensate you for all your generous help. Shoot me. I told you they would be surprised. Onko toi joku pelattava hahmo nyt? Ei osteta sulta mitään. No, samat läpät. Samat läpät. Voisi olla kiva kun katsoa. Mä veikkaan, että jossain on jotain kamaa niistä kristalleista. Sen takia niitä pystyy farmaan, koska muuten hän saisi saanut yhden kristallin vautettua. Ja sillä on mitään järkeä, että niitä kristalleja pystyy farmaan. Eli niitä pystyy vaihtamaan johonkin. Yes, I'm aware that there's planet floating behind you, and are you aware that you should give me something from the tacos? Mä oon ihan salettiin löytänyt muutaman takon tässä välissä. No ei sitten. Okay, let's go 8-ball, I ain't got all day. Yes, me saatiin sitten tiimiin tämmönen planeetta, eli Demokratus, joka on pienentänyt itsensä. Ottakaa vaikka... Moi, missä on Mystic Affinity? Slow Strike. Yeah.
Ihan sama oikeastaan, koska mä en aio käyttää tota planeettaa yhtään, kun se ei kiinnosta mua hahmona. Mä käytän Bowmania, Pärjää ja tota... Bootsia. Let's talk to everyone in the party and form a game plan. Okay. So, we are going to Hephaestus or what? So, your role, Pops. Why Hephaestus? It's home to the Order of Mysterium, a sect of ascetic monks dedicated to the study of mystic. They have an extensive library that may hold an all-important detail. I will complete my work on the modular mystic system. Better stay put, old man. Is it the Mystic Library in Hephaestus? What you wanna jump about, murderer? Your attitude. Stop acting up around the adults. Congrats, Slugger, you're one of us now. You're self-aware. Does this mean you're gonna stop treating me like a little kid? Well, I guess you have been pretty handy lately. You bet I have. And this is just the beginning, just wait and see. I'm gonna do something impressive, you see. So, will you help me get the scientific equipment I need to process my readings? The first piece of equipment is the Tachyon Decay Detector. It will help me determine the source of the rift that splits under. The second piece is a Field Transduction Module, which is the key core element of the Tachyon Decay Detector. It'll be harder to get our hands on it since it's a biohazard and illegal in this sector of the galaxy. So, will you help me get the scientific equipment I need to process my readings? What you think of going to Hephaestus with Krampus? Eiks tuota museosta saa sen? Joo. Mistä sen toisen saa? The Red Light District is a good place to score black market items. Ah, okay, now you're talking, sister. Yes, tehdään tää aika. Sorry, Democratus. Democratus saa jäädä nyt ihan totaalisesti. Pääl, minä ja Bowman ollaan tiimi. Kukaan muu ei saa tähän tulla ikinä enää. Meillä on kolmen kimppa. Kolmen kimppa ilman... Mä enpä sano mikä rimmaa siihen. Hehe, etpä se olisi uskonutkaan. Museum. Museum. Onks täällä nyt semmonen kellonaika, että me voidaan... Niin sanotusti pöltsästä se yksi tavara. Onko se tää? No. Onhan se. Tää on tää poliisi. Get that life cursor. Minähän osoittelen tuolla life-cursorilla niin ketään vaan. Too bad, it's work hours. No miten me saadaan tänne tueen ilta? Already downloaded the science database. No pitääks meidän eka käydä siellä Red Light Districtillä sitten? Et sit kun siellä on käynyt, niin sitten on ilta tai jotain. Missä se Shishan County nyt sitten olikaan?
Muistaakseni jossain täällä ylhäällä. Joo, tässä. Olipa vaikea löytää. Onkohan täällä uudet taistelut? Tubes. Kyllähän täällä taitaa olla kaikki taistelut sitten uutta. No ei kai siinä sit. Oho, 400. What the fuck? Se on iso summa. Vai onks tänne tullut kovempia vastustajia? Päällä on muuten saattanut pudota vähän keokasta tuossa kehityksessä. Tien tuo ei osu tuolta. Ei sinne! Vitsi ärsyttävää, kun sä niinku tavallaan käy, koit niinku tässä kuvaruudessa katsoa, että juoksin vasemmalle. Sitten sulla on kaksi semmoista move-symbolia, sä painat sitä vasemmalla puolella olevan, että se saattaa mennä oikeeta, että ne ei mene silleen niinku aina ihan loogisessa järjestyksessä. Ei panna päälle tee damakea. Takasi. Niin musta tuntuu, että nää on kovempia kuin silloin, kun mä olin täällä ekaa kerran. Ja onkin. Tapa päälle se. Ui, hitoa kestävä toi jo. Okei. Okay. Joku mega isku. 400. Puutsi kuolee. Ois voinut käydä muuten kaupassa ostamassa tavaraa. Mitä mieltä? Mitä mieltä tavaroiden ostamisesta? Vittu toi puutsi kuoli tähän. No. Yhdys meni ohi. Sitten on vähän enemmän enkkuja kuin siellä bossilla tyyliä. Tosi kova taistelu yhtäkkiä. Ei vittuja voi. Mä ajattelin, että sä olisit kuollut tohon viimeistään, niin mä en eksinyt hiilata tätä bootsia. Minkä eikö sä hiilata vieläkin? Ei vitsit. Turhauttavia nää taistelut kyllä. Itsepähän tapatin se. Mad Gorea. Pistetään se tolla. Time Minder Tier sille ja sit tolla hyökkäys. Toki tekee vaan 622. Kai se nyt tohon kuoli. Kuinka tästä saa expaa? Vaan 1199. Mitä? Niistä äskeisen mestan monen joukon tappeluista sai joku 3800. Yksikään niistä ei ollut lähellekään noin kova. Onneksi tää on kaikki kamattu uudestaan. Toivottavasti mä en käyttää sitä Back Oak Lodentia vahingossa. En käyttänyt. Niin en mä tiedä sitten, olisiko toi kuollut muuten Mystekistä nopeampaa. Tekeekö Mystekki tohon sitten jotain spessu damaa? Ties nää putket sitten nykyään? Onks nääkin kovempia? Ainakaan kovin paljon tehnyt tohon demokin. Ja ohihan se meni. Voi niitä aikoja, kun Pal teki eniten damakea mun joukoissa.
Tuon mä muistan, että noin heittei tuota tankoa kyllä ohi ennenkin aika kovalla prosentilla. Osu please heti yköisen. Anna mun kaikki kestää ihan oikeesti. Ei kai nyt kun joka toista iskua tarvii pystyä väistämään. Sonni syy. Nyt syy hyvää pallit ja tapassa. 396. Miksi tää ottaa nykyään näin vähän? Ja käytetään sitten mystekkiä. Tästä on muuten mitä. Pal, näitä mallia. Pal boy. Fire Slack 2 kuule siihen. Anna palaa. Noin. 717 poikaa näyttää. Ja heti kuoli. Bowman. Pane 2 nuorilla sitä. Kolme ysikas. Vittu toi pane on paska. Täysin turha. Tuleeko siitä mitään statusta? Onkohan noin koskaan osunut tuolla kepiheitolla? Häipäin. Not spark. Mikähän missään tässä on se pähkinä kautta kives osio? Siitä tuli insane. Insane in the membrane. Insane in the brain. Insane in the membrane. I'm insane, I got no brain. Pärjän, ne haluaa nyt selvästi tappaa. Pää pistää fire slagia tuota. Ja sehän tappaa. No on kuten joku naama tossa putkeen sisällä. Mä en olekaan tajunnut aikaisemmin. Kai tää nyt pelkää hyökkäyksiä ton tappaa ton nelosen. Ja tämä nuts parkkaa siitä tota vaikka. Tehdään siitäkin insane. I'm insane, I got no brain. Insane in the membrane. Siitä ei muuten tainnut tulla insane. Ei tiedä. Eikö tulipas? Se on näyttänyt siltä. Tuota keppiä saa kyllä viskoa niin paljon kuin haluaa, koska se ei vaan osu. Sitten vielä nut sparkki toho. Täältä fire slag ykkönen. Taitaa kuolla tohon, kun ei pysty tekemään. No mystekillä sitten meni. Suht kohti iisesti. Tiiritti. Ja 1596. Vähemmän kuin melkein kuin siitä yksittäiset. Nyt tässä pelissä ei mitään järkeä. Kuka se toi päällä tuo näkin? Voisi kyllä kaikki tavaratkin saa uudestaan, kun tavallinen heal grease. Mutta kun tekee paljon, saata se heal. Täällä missä. Myös tässä enää. Niin toi on toi Black Market jäpä. Joka antoi meille sen lipun. Ribs. Miks tää oli tämmönen lyhyt pesto? Mites tää ovi nyt sitten kun... Saaks täältä uudestaan ton Brace jotenkin? Vittu hämärä. Jää tohon nyt yksi save, kun... It's a schematic of the panel's interior. Someone must already be fixing it. Pistetään
lähdetään äykkö asialle. Punaiseen pitää päättyä. Nyt tota ei voi laittaa. Ai jos vastaa väärin, niin aika menee tosi nopeasti loppuun. Juhu. Miksi tota voi laittaa tota yhtä tohon? Niitä ei voi mennä noin. Toi. Ei mulla oo tommostakas symbolia. Toi. Pistäpä Bowmansi kuntoon. I believe I can fix an operating panel now. Nois. Bowman. Mitäs päällä sanoo tosta ruumista? That's stiff. Bro ei sano mitään. He's dead. Dude. Ai se ei loppuun, kun me ei olekaan vielä Red Light Districtillä. Voi piperi punch. No päästiin eteenpäin. Tähän on hyvä tehdä kaikki hätäpaskat. Näin taistelee. Voi paska ne taistelee. Miksi ne tuolla aikaisemmin taistelee? Mä teen Nutsparkin ykköseen. Saisinko mä nähdä missä nää vihut on? Mä en tiedä kenen mun kannattaa hyökätä tonne. Kuka ne on se? Komeet viikset tuolla hahmolla. Tehdäänpäs vähän tietää, että päästään tuonne taakse läväyttelemään. No nuo ei kyllä osu niinku yhtään mihinkä. Paha. Ja osu. Tos. 619 Rey Mysterio. Ei kuollu. Näistä ei kuollu ikinä kukaan näin. Yhtäkkiä kun meni se Beehive, niin, tai mikä Hive olikaan ikinä, se mikä Beehive on, mutta Hive kuin Hive, niin yhtäkkiä kaikki on ihan sikana enkkuja ja kaikki on ihan sikakestäviä. Hyvä. Toi pystyy sopivasti tekemään Fireslagin. Voisiko se ruumis kadota siitä edestä, että tää voisi tehdä ton Fireslagin? Noin. Kiitos. Vaikeeta on. Kestää ihan sikakauat, eli jos on tolleen jonossa ja tappaa sit jonosta sen yhden, niin pystyy hyökkäämään sen ruumiin yli tavallaan. Miten mä sain noihin mystekkiin lisää damakea? Kysynpähän vaan. Kun mun Mystic Damaget on niinku Myst Power ihan sikapaska. Miten sitä saa lisää? Mun kaikilla on Myst Power ihan
sitä itteensä ihan tätä paskaa. Ja mitä näille pitää tehdä? Mä ajattelin, että mä seivaan sit, kun mä pääsen sinne Red Light Districtiin. Se voisi olla hyvä semmonen välistoppi. No ei pätkää toisiaan vastaan, mun pitää varmaan mennä sinne vähän niinku pilaan kaikki. En mä tuskalla mennä tohon ilman hiilaamista. Tiedetään, että mystäkö on se juttu. Ai se aloitti heti tolla iskuun. Mä en siihen se tekee vaan 4000 damakea. Mikä? Onks toi joku, tuiks sille niinku joku insane? Ahaa. Joo. Vähän paska. 75. Voi boots. Täällä ei kertaa energiat, voi paska. Miksi mä en voi valita kesken? Ah, kun se teki tohon varmaan insane tohon. Joo. Mä mietin, että miksi mä en voi valita kesken kaiken. Puutsi, puutsi, puutsi. Puutsi, puutsi. Olisiko joku tavara, mikä... Window back. Mulla ei mitään tavaraa, mikä poistaa statuksia. Yes. Toi Nutspark ei tehnytkään sitten yhtään mitään. Ois voinut hiilaa tätä Bowmania kyllä. Tai hyökätä saman kimppuun, mihin sekin hyökkäs. Hän on niin vakava. Ei se on niin vakavaa. Vaikka vähän kuollaan. Eikö tuohon tulee toi vaikka, että sä voit hiilata myös vihollisia? Mä en tiedä, onko tässä mitään semmoista statusta, että hiilauksesta menettää enkkuja niin kuin jossain monissa pelissä. Toi insane olisi ihan kiva saada noita pois. Mut mikä sä teet, kun... Ja kauankohan se kestää? Onko se koko taistelu niin kuin automaattisesti? Koska jos on, niin no, siinähän sitä sitten ollaan. Hei, täältä lähti... Glowdent itteensä. On siinä Glowdentissäkin useita noita juoksevia. Pistäpä kuule bootsiin se insane, niin siinä sitä on. Oh man, hinnattava. Tässä mekin antaa joku kuolee ja pistää vain time minder tier. Tää plussa on vähän onneton hiilaus. Tolle tuli insane takaisin, mutta Bowmanilta lähti pois. Alright. Tässä kahden hiilat aina samaa kierroksia, että ei ole semmoista plus minus nolla hinkutusta.
Tähän on pakko tehdä. Oh man. Antakaa mun tehdä toi Fire Slag 2. Ei paska toi tuu ihmisiä, no ei sit tehdä. Ei sit tehdä mitään Fire Slagiin viittaa vaikka. No se kuoli. Herätetään se henki. Vittu nää kaikki kuolee. Niin. Annapa mun tehdä se. Aha. Aika vaikeeta toi. 600, älä viitti. On kyllä työmaa tääkin peli. Huuviset tää on joku tavallinen taistelu, vaan ei saa tästä ei tuu mitään. No nyt toi voi tehdä Fire Slide 2, jos sille ei vaan tuu Insanity. Eiköhän sille tuu Insanity. Joku tappaa nyt jonkun noista. Tää teet Heal Pusson siihen. Ja se ei osu siihen. Kuinkahan monta 10 minuuttia tämmöstä yhtä taisteluakin pystyy tässä pelissä pelaamaan, joka pitäisi olla joku basic setti. Onkohan mulla joku tavara, mikä estää Insanityn, koska nyt... Ehkä se anti-winki, mikä sai sen bracelettin sit sen sähkökaapin luota. Voisiko se olla niinku semmonen? Joo, ei tässä auta enää mikään muu saada toinen noista hengiltä, ei tässä niinku muuten tuu yhtään mitään. Ihan pakko saada jompikumpi hengiltä. Nyt sitten osut sen Fire Slagin. Hyvä. 174! Noihin ei muuten sitten teho mystäkin yhtä. No ei, sehän teki se Bootsin insane juttukin 75, et sinänsä niinku... Tavallaan oli tiedossa, mutta... No niin sitten. Ei sit. Tuliko sille insane? Ei. Osu! Sen on pakko kuolla tohon. Vittu se kuolussa. Eikö se oikeesti kuollussa? Miten toi teki noin paljon damagea? Osu! Ja kuole! Pleets! Ei vittu, ei oo todellista! Miten noin voi olla kestäviä? Noin vittu 5000 henkkuja, vittu ja toi on jo insane. Aaaa, Bootsi! Nyt sitä vuoroa sitten, please, nopeasti. Päälle ei kuole ihan tohon. Time Minder tie äkkiä tonne. Hei, se kuoli siihen. Toi tappaa ton. Noin. No ei osun, kappasta vaan. Bootsi ampuu tota. Bowman liikkuu lähemmäs. Hyökkää. Tapas. Hyökkää Bowmanin kimppu. Hyökkää Bowmanin kimppu. Ei hyökkänyt Bowmanin kimppu. Menetetään yksi Time Minder tier. Mitäs sitä? Laskeskelemaan semmosia itemeitä.
Aha, meillä on niitä vielä 5 kappaletta. Ei jumalauta. Vähästään persästä kävitte nää taistelut. Mä pelin oikeesti 15 minuuttia tätä taistelua. Se bossipätkäkin oli lyhyempi. Tälle tuli insane. Tuli 300-400 ainakin mitä toi tekee tohon. Vihdoinkin. Ja siinä oli nyt pärin 200 sivuja. Tästä saa sen joku 2000 expaa. 2000 expaa. Niin noita pitäis 5 taistelua, että tulee pärjäkin leveli taas. Joo. On kyllä niinku on balanssissa. Inventory. Katsotaas nyt sitten. Eka. Boots. Ei vittu käytin, kun vitsi mä vihaan tätä senssiä. Tää heiluu tässä kun hullu mulkku. Meni ihan oikeesti. Yksi Cloudent hukkaa ja mulla on niitä vaan yksi tällä hetkellä. Sitten. Protects from Winky. Mutta onko Winky sama asia kuin Insane? Ei. Minä taudu pois sitä koko säätänä valikosta. Make target Insane. Mutta ei mulla mitään vielä. Winky ei ole yhtä kuin Insane. Joten ei anti-Winkillä tee mitään. Pitäisi olla anti-Insane. Pipdiri. Noi ryyppää noi pipidrit. Toi yksi on sammunut jo. No toi yksi hörppii tosta Jack Daniels pullosta ja muut on sillä jöhöhöhö. Vedä. Ja musta tuntuu, että mun skiili riittää tähän. Tää on muuten eka 4 lukko, mikä pystytään avaa. Sekä diillä. En halunnut ehkä tämmöiseen paikkaan. Mitä? Joo, näin tää toimii. Mä oon ihan varma, mitä tuolla on. Jätkällä on aika tapahtumarikas yö ollut. Mä voisin pöyliä ton sun rahasäki, mutta... Okei, nyt me ollaan Red Light District. Mitähän tuo toisessa suunnassa sit ois ollut? En osaa sanoa, mutta käydään eka tää Red Light District läpi ja sit käydään kattoo sieltä takaa, mitä siellä on. Mut mä seivaan vaan tähän, mun on pakko lopettaa, kello on 6:30 jo. Sex while you wait. Pleasant Underground. Various pink bits. Gold sweat machine. Sex machine. Jumala, kauhea. Hotto. Hi, Boots. Aha, Bootsi vanha tuttu. Älä tuomitse. Mikä Club Bear Pipidry Babes? Club food, oh god. Sick. Onks tää save-paikkaa jossain? Vai oliko se siinä tunnelissa se ainut? Tämähän on save-paikka, joka muille jakaa aina. Niin. Eikä tässä nyt oo jotain. Mä menin siihen tunnelin save.
Nyt haittaa, tää lataa niin nopeasti. Tästä on hyvä jatkaa. Ei kovin paljon päästy eteenpäin, päästiin Hivea tänne. Minkäs teet, kun niin saakin vaikeeta. Hidasta toi taistelu, mutta joo, nyt näet osin. Näkemiin.